Moi! Mä oon Alexandra Middlestorm ja nyt mä pelaan kyllä Arabella käyttäjällä. Jipii! Mutta mä koulutan siis Arabellan hevosia, että älkää ihmetelkö. Ja joilla videoilla Arabella itsekin saattaa tulla paikalle. Mutta mulla ei ole itsellä koulutettavaa, niin sen takia mä koulutan täällä Arabellan hevosia. Joo, mut tää on mun eka video, joten joo. Tästä kohta näette vähän, miten mä rasetan, mutta se ei ole sit mikään mallisuoritus, että älkää ottako mallia tai sanoko, että mä oon ihan surkea, koska mä tiedän sen jo itse, koska mä varmaan törmään joka ikiseen puuhun, joka vastaan tulee, mutta let's mennään. Okei, mun täytyisi varmaan alkaa pelaan, tai siis niinku laittaa näihin videoihin näin peliäänet, niin teidän ei tarvitse tommoista musiikkia ainakaan pitkään kuunnella. No, mutta tää video oli tässä, ja no, nähdään ensi videossa. En tiedä koska tulee, varmaan Arabella saattaa olla itse mukana siinä, mutta joo. Mä olin Alexandra Middlestorm, ja joo. Niin, ei kai tässä muuta. Moikka! Nähdään!